ciao Helsinki-Vantaa ja matka kohti Firenzeä alkaa. Hobbitit sinne ja takaisin 2017. Eli viime vuoden malliin luvasi vähän sen tämmöstä matkapäiväkirjatyylistä ja oma puolisokin tällä kertaa messissä tuo jossain. Se oli yllättävän palvelua se ulkonäkö. Firenzeen laskeuduttu DLA Kripseillä. Tässä lähtee. Ensimmäisen päivän meiningit aika paljon siinä. Ei kauheasti sanottavaa. Mukavaa, siistiä jengiä, hyvää lihaa, päikkärit. Äärimmäisen mielenkiintoinen lentolaukku, johon menee puku sisään. Sinne mahtuu vähän kaikkea muutakin. Päältä saa täytettyä nesteet ja täältä löytyy vielä passillekin paikka. Ehkä paras tipsi Firenzen matkailla ever. Duomon takana tämmönen mesta kuin Panini Toscani. Ensimmäisenä kun tuli sisään, niin sulle maistatettiin jokainen juusto mikä niillä on ja jokainen liha mikä niillä on ja sen jälkeen saat valita mitä haluat. Taas mennään kohti aluetta. Ei ole kauheasti ehtinyt raportoimaan mitään täältä mestoilta, mutta voidaan tänään vähän kysellä jengiltä, että mikä on ollut siistiä ja mikä ei. Jos multa kysytte, niin siistiä on ollut luonnollisesti safka. Ei varmaan yllätys. Tosin yhtenä suurena järkytyksenä se, että meitsin nimeä ei ollut pressilaunaslistassa. Eikö sen tiedä kuka mä oon? Jäänyt ehkä mieleen se, että levenee vähän fitit kaiken kaikkiaan. Sekä päällystakit että housut, että ihan puvuntakit ja iltakit, niin pikkusen levenee. Ja mun täytyy sanoa, että mulle tulee mieleen tommoset sahraminkeltaiset sävyt. Vähän poltetut keltaiset sävyt, oranssi-keltaiset miksit. Niitä on aika paljon tullut. Jengillä on aika rauhallisia värejä, paljon maanläheisiä juttuja, käytännönläheisiä juttuja. Se on itse asiassa se, mitä mekin ollaan tällä hakemassa. Mid 91 has actually been one of the best fairs in a couple of years, in my opinion, looking at how people generally dress. Pity's been great. There's a wave of people now who go to Pity for career opportunities, so it's become very entrepreneurial. Mahtavia tapahtumia, mahtavia ihmisiä, good times. Hyvä viikko. Saatiin DLAlle kaikki mitä haettiin. Paljon hyviä juttuja tulossa. Stay tuned. Mitä muuta jäi mieleen? Hyvät bileet, hyvät ruuat, hyvät juomat, housuttomat naiset. Ja tähän päättyy matkaraportti. Nyt vähän chillailua ja lomailua. Cheers. Cheers. Joo, oli. Joo, niin. Sä oot kyllä hyvä tossa, Joona. Älä nyt.